Ok, vittu toimiiko tää? Ei vittu tää toimi, mitä vittu? Joo. Vittu, pakko laittaa Prima biisi päälle saada. Ei vittu, tuo oli kovalla. Nämä kaikki tulee sitten videolle, että mä täällä selitän tän paskaa. Mä en jaksa leikata tää videota ja menee kokonaisena YouTubeen. Pakko kyllä laittaa, kun ei peli ääne päälle menee. Ei oo muuten auto. Ai saatana, kovaa. Ei oo autenttinen kokemus, se on. Tää vähän tätä pienemmällä. Ihan vitun kovalla nää. Mä en kuule nää musiikkeakaan, kun meni niin kovalla. Ja mä kaikki tulee sitten. Siinä on minuuttille turhaa paskaa alussa. Juu. Mitäs tässä? Tässä vaikka oli ympäri nykyään. Joo. En mä tiedä mitä mun tässä tässä. Ja nää paskat maksaa nykyään jotakin. Videolla esiintyy vähän kiroilua. Juu, tommonen Yamaha, ei vittu kavaa koot, vittu mikä helvetti kotari. Ois ihan jees, kun mulla on rahaa. Aha toi. Siis koska tämä on Pikelife Finland video, niin mun on pakko laittaa tähän joku... Vittu. Tuon pitää melkein oikeesti leikata pois. No, olkoon. Pitää, koska on Pikelife Finland video, niin pakko vetää moporeveilta tähän väliin. Laatua. Ui vittu, rattorirevealkin lähti siihen. Olisiko täällä vielä se oma rattorireveal? Siinä, kato jumalauta. Primanen video tulee. Onko täällä tapahtuu kaikkea muuta paitsi tää Pikelife Finlandia? Ei pääse kukaan kommentoimaan, että milloin omaa mopo, koska vittu on jo. On ollut jo 2020 vuodesta asti. Yli 4 vuotta. Näitä kortilla ajoa. Niin on, mä oon joku idioti tässä Discordissa. Se vaan hyvä mainita tähän väliin, ettei ihmettele mitä vittua mä selitän tällä. Asiillinen. Voi vittu. Pitää oikeesti varmaan leikata tätä videota. Mitä sille vastattiin? Juu. Tähän on tämmönen hieno temppu. Tää vittu. Pyörinkö joku saatanan karuselli täällä?
Onko tuossapa kesää, niin pääsis töihin? Niin ja mulla tietenkin oikea oppi sitten 80 PV tyyppi joka videossa aikana. On se 80. On mulla rahaa. Nyt 800. Kun vielä tässä jaksa. Ai varmaan haittaa. Vittu kun tonni 300 pitäis yleensä keksiä, että sais tuo... Vittu! Tonni 300 että sais tuo... Sais sen Kotarin. Oispa IRL kota... Pitää IRL samanlaista. En mä just tonni 6. Samanlainen, mutta mustana. Ku... Tuo. Käy se ei kolame, oi vittu mikä nimi. Mä tyliin jaksa leikata tätä videoa yhtään. Paitsi en mä tiedä, että mä saatan leikata sen kohan, missä mä oon vaan tiedostunut, nimittäin mä en ihan halua tätä. Kaikki mun henkilökohtaiset paskat näkyy sen. Mä älynytkään, että se aukeaa skriiköiselle. Ja vaikka mä poistin muuta. En kyllä kerro mitään muuta. Hui, mikä nimi. Vielä paskemmaksi mä menin tosen nimiin. Niitä on varmaan hyvä, kun tää vieläkään kuulu siellä videolla, niin... No nimen voi vitu Skibidi Lover 911. Joo. Koko ajan ollut päällä tää vitu. Pakko kyllä kedittää tohon alakuun, että olin kaverin kanssa Discordissa, että äläkää ihmetellä pitää turhaa paskaa selittämistä. Mä nyt kuvaan tätä ehkä 10, vielä 3 minuuttia, niin tulee 10 minuuttia täyttänyt. Sitten on prima. Mä muistan mä tein sen Hoto Wheelien Pikelife Finland semmosen. Niin siinä se voi tehdä edelleen temppu, kun pannaan teetä semmonen niin ihan vitun perusista. Vielä enemmän perusista vaan. Ja ykkösellä voi kyllä ihan helposti. Mulla ei ole niin paljon vaihtoehtoja kuin 4. Mä voin kellistaa 100. 105 tässä, niin. Vielä pitäis minuutti jaksaa kuvaa. Ei mun pitää kuvata vähän pidempi kuin se, kun mun pitää varmaan leikata puolet tästä videosta. Äärekkä, mä oon vaan pari sekuntia liian pitkään, niin saan se tiedosta vähän pois siitä. Jos se tuli videolla. Ei vittu, mä oon johon seinän väliin niitä jumia. No näin, ei se ollutkaan. Vittu. Ois pitänyt ostamaan mitähän vittua? Onko, mutta ois pitänyt ostaa PV silloin 2020 mieluummin. No nykyään vitun kalliin. Silloin saa 60 se vittu tonnin 200. Kyllä ne maksaa 2 tonnia vittu kilveitä.
Vielä vähän vai päällä tonni, niin se olisi ton KT. En vittu kehtaa kahta. No kyllä mulla on se rekordi, no mä ollaan tässä ihan just pois tyli. No niin, nyt käy ympäri, haastakaa vittu. Ei kun, siis ei voi vittu. Kiitos katsomista.